Broadhurst jättö Salliselle. Sallinen kääntää maalille ja kimpoilee Rajaniemen luistimista jaloista. Kimpoilee, mutta niin vain Patrick Bartosak pystyy tämänkin torjumaan. Ja sen jälkeen vähän luoto hieraisee siellä vielä hanskalla Nenukista. Ja Sallinen aloitusvoito napauttaa Varakas. Laukoo! Ja laukoo millin tarkasti! Voi sanoa, että Patrick Bartosak ei näe tästä laukauksesta palaakaan! Ja se kilataan tolpan kautta sisään! Ja eleetön Bartosak joutuu toteamaan, että Varakas pommittaa hurjalla laukauksella IFK 1-0 johtoon. 55 sekuntia jää erää pelaamatta. Ja kylmän viileästi Varakas suhtautuu tähän laukaukseen. Tulihan sitä täräytettyä ja se on Varakkaan liigauran 40. maali. Vielä pyöritellä. Läsch kääntää luukulle. Siinä oli paikkaa Ylönen. Laaksoselle ja Laaksonen vetää! Vetää numerot yhteen yhteen, joten Pelikaanisillan kolmas ylivoima. Se vihdoin onnistuu ja Pelikaani tulee tasoihin maalintekijänä Oskari Laaksonen. 12-17 pelattu ottelun toista erää, kun Oskari Laaksonen ampuu ensimmäisen maalinsa Lahden Pelikaas paidassa. Ja se tasoittaa tämän ottelun. Laaksosen tehot 1+1 tämän kauden osalta. Erinomaisesti katsottu tilanne. Puolustaja Laaksonen saa kiekon ylöseltä. Avausottelussa perjantaina Sporttia vastaan 33 torjuntaa Jere Sallinen. Laukoo! Ja laukoo IFK johtoon! Sallisen kauden kolmas maali räpsähtää tästä. IFK-kapteenin teho tänään 1+1. Ja se on pieni liike keskustaan. Ja laukaus sinne hanskan puolelle matalana. Ja siihen ei sitten enää Tšekin ihmemies Bartosakkaan pysty. IFK jälleen kuskin paikalla. Ja maali tulee tuohon erän loppuun. 1.49 on pelaamatta. Sen Sallinenkin varmistaa vielä sieltä taululta. Ja tästä se tulee Keräsen aloitusvoittoon. Sak lähtee maalilta. Eli nyt mennään sitten 5-4 vastaan. IFK on silti ylivoimainen, vaikka Pelikaanisin maali on tyhjänä. Ja nyt sitten Sebastian Dyk tolppaan. Ampuu tuosta vielä tyhjistä tolppaan, joten ei se nyt ruotsalaisellakaan ihan kortti käy. Sen sijaan tämä